kulta taivaan avoin mieli. Näin sydämeni joulu. Kotkan tori on nyt upeimmillaan tänä jouluna. Kiitos Kauppatien ja tänne kannattaa ehdottomasti tulla illalla katsomaan näitä valoja. Mä kävin aamulla ennen 7 Räntäsateessa ottamaan sekat kuvat ja Kotka on kaunis kaupunki. Tervetuloa Kotkaan. Hei, on hienoa nähdä, miten Kotkan torille on tehty tunnelmaa. Hienot valot on tullut tänne. Se on näin talven pimeimpänä aikana hieno asia, että tämmöinen meidän jokaisen sisällä oleva jumalainen solu pääsee enemmän loistamaan, kun on valoa täällä. Vanhatkin muuttuvat nuoriksi, käppänä konnahtaa suoriksi. Mamma ei usko. Hyvää joulua kaikille! Kotka on upea paikka vierailla, tulkahan kylään. Moi moi ja hyvää joulua! Ihanaa menoa täällä Kotkan torilla. Hyvää joulua kaikille. No niin, onhan se ihan selvä, että elävä tori tuo ihmiset yhteen ja joilla on hyvä mieli tapaamisen jälkeen. Hei, ihanaa, joulu on tulossa. Kotkan tori on täynnä valoa ja se on meille kaikille erityisen tärkeä. Kotka on hyvän tuulen kaupunki. Se on rakennettu tehtaista, satamista, kulttuurista, ihmisistä, sadoista tarinoista. Kaikki tuntevat Kotkan ruusun. Kotka lähentelee joulua. Toivotan teille kaikille, kotkalaisille, kaikille muille oikein hyvää joulua. Oikein hyvää joulua kaikille. Hyvää joulua. Kesässä, veltassa, voi tulla ikkunanta. Joulupukki matkaan jo käy. Nyt nimien kirjaan merkitään taas. Tuhma vai kiltti ajatelkaas. Joulupukki matkaan.